Yo, Butter, yo. Jau, Butter, jau. Jau, jau, jau. Niin kuin Aleksi Laiho sanoisi, rip. Aamen. Levätkö hänen sielunsa jossain, missä lepää? Katsotaan. Niin ja hiiviskelyä. Tavoitteena mennä yksi jakso silleen, että ei tule mitään hälytyksiä. Mä voin kertoa, että se ei varmaan ole ainakaan helpompaa, mitä pitemmälle peli menee. Varsinkin mun tykittelevällä pelityylillä, joka ei ole luotu. Sen takia FPS on mun juttu ja Forte, koska niissä tykitellään. Tässä saa tykitellä jos haluaa, mutta ei kuulu tykitellä. Tuossa yksi jääpä kyseli niitä toi semmonen kappe kuin Klamydian elämänhalu, se kuulostaa joltain toiselta biisistä, se kertsi siis totta kai kun ne menee niin semmosilla yleisillä melodia- ja sointulinjoilla, mutta se kyllä kuulostaa oikeesti joltain, ja jos joku tietää sen, niin kertokaa minulle. Koska se jäi soimaan heti päähän, mutta en mä nyt Klamydian sanoja edes muista, kun toi eka kerta kun mä oon kuullut sen koko biisin, sen Klamydian. Ja Saletti jossain on tosiaan saman tyylistä menoa. Tää ei kyllä taida semmonen puska, mikä peittää näkyvyyden, mutta... Toi patrollaa tossa tolleen. Toi saattaapi nähdä. Toi tulee tänne. Jos toi näkee nyt toi ruumiin, kun se on tuolla tolleen. Joo. Toi ei oo semmonen pusikko, mikä peittää näkyvyyden. Ei se haittaa, tää on vielä stealth ja tää ei oo menetetty. Sit kun eka vihu muuttuu punaiseksi. Punainen tarkoittaa sitä, että ne niinku bongaa mut ja lähtee jahtaa. Niin sit tää kusee. Sit se ei oo enää stealthia, mut tää on vielä. Niinku näin. Mä en, no vittu mä tappelen tätä vasta. Koska siis idea tässä koko jutussa oli se, että vaikka se nyt oikeesti ne oksat tiellä, niin mä ajattelin, että mä nätisti tiputtaudun sille tälle, näin, hop, ja teotan se. Mutta siinä kävi sille, että se näki mut, kun mä tein sen toisen loikan, joten ei mennyt steltisti. Vaikka tää nyt menis täydellisesti tästä eteenpäin, niin mut on spotattu, joten vituiks meni. Tiäksää. Ja se spottaus on sen stealth-homman raja. Et jos mut spotataan ja mut huomataan, se ei oo enää stealth. Mut jos mua ei huomata, jos nyt tulee vaan semmosia epäyksen oransseja kolmioita pään päälle, niin... Sitä mä en laske. Et se on vaan semmoista hämmennystä, mutta ei vielä tietoa, että täällä on joku vitu Aragami sekoilemassa. Mites tää kohtaus, niin mennään sitten. Jaa, tälleen. Nyt mä en jaksa piilottaa näitä enää, kun mut on spotattu. Aina kun mut spotataan, niin muuta menee into piilottaa ruumiit. Hop! Se onkin kolmas tyyppi.
Ai mä tapan tuon tosta. Noin, etenee. Big seeds, eliminate the target, okei. Okay. Keräilyä ja tappamista. Luvassa, ihan questin muodossa. Okei, okay, niin sitten. Voi joku. Pystyykö tuon tappaan tosta vaan? Kyllä, kyllä. Tuolla on yksi. Tuolla on yksi. Hei. Miten tonne pääsi? Ai tuota. Wow. Nice. Mitä kikkailu? Mikä on kuin varjo. Kylmän maan. Kenet näistä nyt saa tapettua silleen nätisti? Tuo tulee toinen heti tohon jonoon. Okei, tommonen. Kedes ottaa nää kaksi hengitä eka? Koska miksipä ei? Miksi toi ei ikinä mene ykkösen? Inhottavaa. Noniin. Mitäs ovat tää ihan tässä rauhassa? Hop! Mitähän helvettiä mä et oikein tee? Joo, en tiedä mitä mä tuossa ajattelin, että miten mä muka tolleen meen ton mukaan ohi. Mutta no, ei se haittaa. Oh fuck. Tuo on toinen tolle, okei. Okay. On toi fireball-tyyppi, joka pitää tappaa. Tossa on yksi tyyppi. Silloin kävelee aina jotenkin samansuuntaisesti. Molemmat menee tuijottaa samaa nurkkaa, ihme touhua. Väärä nappi. Target, yksi seed. Ja homma. Jatketaan metsästystä. Let's check it out.
Okei, tossa on kaksi tolleen aika. Oho, paska. Pitäis tuhlata enkkuja, kun tiedä, koska joutuu semmoseen helvetin miekkatappeluun. Ja näköisesti, kun toi on tommonen hakeutuva vihu liukuu tohon miekkaan. Täällä. Okei, tää on vaan tommonen portal. Alrighty then. Sitten vaan eteenpäin. Nättiä, hieno kiipeäminen. Vaikka itse sanonkin. On target. Ja sitten joku tässä oli toinenkin keltainen myrts näkymissä. Tuolla on kans target. Nice. Okei, okay, tuo tulee vihu. Tossa on vihu. Okei. Okay. Toi pitäis kiskasta kyllä melkein tonne, ennemmin kuin tonne. Mitenköhän nää nyt pitäis tappaa? Onko tässä mitään? Tappais ton toho. Tähän tähän. Koettais hoitaa nää täältä pois eka. Okei, näitä on vähän enemmän tää. Tää ei oo kolme. Ja raapii naamaansa. Okei, toi kävelee tohon asti vaan. Se onkin vähän hankalampi homma. Uskaltaanko tästä nyt mennä? Okei, joo, nyt mä tiedän miten tää mennä. Tää tapetaan tähän, viereen kannetaan tähän. Sitten tapetaan toi tuo kärryn takana, tai sitten toi Guardian eka. Ja sit se on siinä. Eli, näin. Hei! Tu nää patroa aika ihan omaa tahtiinsa, saatana. Mä oletan, että kun toi on kärryn takana, niin se ei kuule. Just näin. Ei vittu, se kääntyi jo. Me räpeätään tän jo tästä. Ui, ui, ui. Älä tuu tänne. Älä tee noin. Älä tee noin. Apua. Apua. Just the wind. Näinhän se on, näinhän se on. Päätäs nyt mihin oot menossa. Kun nyt poispäin täältä. Helvetti äijä. Noni, vihdoinkin.
Sitten palataan sinne. Siis tohon ei voi tolleen mennä. Ei tänne. Tää oli toi yksi patrollaava tyyppi ja toi. Kaksi patrollaavaa tyyppiä toi Boras Master. Toi kääntyi nyt just tolle. Mitäs mä menen tappaan ton tuolla? Kaksi kautta kolme molemmissa jo. Mukavaa. Tuolla on jotain. Ihmiset siemenet. Mennäs hakee. Okei, tämmönen reiska. Neljä jätkää. Ei mitään spessu jätkiä, kaikki tavallisia. Aha, ups. Meni vähän enkkuja tohon pudotukseen. Näistä nyt kannattaa seuraavaksi lahdata. Ehkä toi tuolta ylhäältä. Voisin veikata. Kiivetään tohon. Kauheasti näitä pikkukuuta paskeita täällä. Sai kun 9 goldia, eikä sikä huvita. Sitten voisin sanoa, että kumpi. Tää on nyt kolme tässä. Aika lähekkäin. Olisiko toi? Wow, tossa oli tommonen. En kattonut, että siinä oli tommonen jäbä. No, ei se mitään. Jäbäration huomas meidät, että semmoista se on. Ei se ole vieläkin punainen. No ei. Tota ei kyllä pysty tappaa. Tässä pitäisi olla just se, mikä saa kaksi eliminationia silleen niinku nopee. Paitsi jos tekee näin. Kuuleekohan toinen? Ainakin se ei näe mua heti. Hyvä. En nyt mene tonne sekoilemaan, kun tää on vapaa reitti nyt tohon. Tuo siemen astialle. Noin. Sit kotiin. Mennäs tonne. Oh!
Tämä joku mesta, missä mä en ole käynyt vielä. Ei vaikka ihan sokkona juosta maaliin. Vissiinkä. Se se edes on tuolla. Noin. Help the militia. Ekala läpi, mutta ei kovin nätisti. No A-arvosana kuitenkin, mutta... Talk to leader Kakashi. Hatake Kakashi. Sehän se nyt on tuolla. Taitaa olla ihan omassa kotipesässään tänään. Helvetin hyvä. Jeez. Stryga. The strength to endure. Kaisho. Mä en tiedä, onks toi seurannut yhtään mun progressia toi jätkä, mutta avoid any battles, niin mä en välttämättä lähettäis niinku minua, siis minua matkaan, jos tarkoitus on vältellä taistelut, koska no. Hei, mitä? Mitä? Aha, miksi tota neljö ei voi? Tai tuota huutomerkkiä ei voi mennä, pitää mennä tähän kaupunkiin. We have found the location of the historical documents in Akachi's archive. Enter Akachi's capital and get information about the origin of the Aragami. No minäpä. The strength to endure. All the lights so pure. Reach the area. Mikä area taas kerran? Kysyn vähän vaan. Saaks täällä vetää jotain kirjastonhoitajaa kautta arkistosetää turpaa? Tossa on kyllä siviilit sillä, että siitä ei kyllä läpi leiskauteta. Mitä täällä palkio tekee? Ah! Onks täällä vaan jotain siviilejä? Juku. Fucking kuulokkeet, how do they work? Täällä on aika paljon siviilejä. Kyllä tää niitä vihuikin näkyy, niitä sotilaita, mutta niinku tossa esim. Mikähän se area on, mihin mun pitää nyt reachaa? Reach out and touch fate. Siviilejä vaan. Mä en ole ainakaan panostanut tämän puolustukseen tämän arkistonsa, koska siihen sotilaita ei ole kovin paljon. Tuolla.
Ei paljon mitään vis. Tää kyllä näyttää jotain arealta, mihin pitää reachaa. Aika oli vähän enemmän sotilaita. Tähän voisi ehkä tästä nostaa vähän sivumalle. Niitä olisi saaneet vaan tämän sermin taakse. Se on hyvä biisi, mutta se jää päähän. Ramonesin Strength to Endure. Sillalla on tyyppeläinen. Siinä on muuten aika helposti useampikin tyyppeläinen. Nämä on ihan peilikuvat nää. Guardian ja noi kävelevät Torspot. Hei! Joku näki jotain. Tossa kun tekee ton telotuksen, niin ei menetä enkkuja. Vaikka tippuu tolleen yhdeltä, kunhan se nyt vaan tekee sen telotuksen niin sanotusti. Miten toi näyttää toi toinen reuna siltä tuolla, että siinä pystyis kiskasen ton Guardianin, kun toi seisoo enemmän ton patsaan takana. Ainakin tästä kuvakulmasta päätyy. Mä kiskasen tänne tästä tonne veteen. Kunhan toi menee tohon patsaan. Noin. Huhuhu, melkein meni mittari täyteen. Onks toi siviili? No on. Niinpä tietysti. Mä ehdin jo unohtaa ton jätkä, joka nousee tuolta. Toivottavasti toi siviili ei käänny ikinä ympäri. Koska jos kääntyy, niin sehän näkee heti, että tää on jumalta. 4 äijää dödä. Mikäs tästä selvitään? Mä oon täyllä. Oi saatana. Toi kävelee tähän, mä kiskosin tän pusikkoon.
Tänään meni jotenkin typerästi. Mitäs helvetin jumala toi? Joo, nyt pitäisi löytää taas se Ria. Oho, tossahan on vihu. Hieno hommaa. Ei toi on siviiri. Onks toi siviiri? Sitten kun ne siviirit näyttää tän satanan ninjoita. Toikin on siviiri. Tuonne ylös. Aha. Oho, joku rahapino. Ei ole kynti. Mä katsoin, että joku kolikko kanssa. Mitäs täällä? Blueprint discovered. Vagrant blade. Nice. Sitä vaihtaisi ton Oni Blade nyt pois a Vagrant Bladeen. Whatever the fuck that means. Oho. Whoops. En varmistanut seustaa. Noin. Jatketaan matkaa. Tää talotuskin liittyy tähän yhtään mitenkään, mutta tuhotaan nyt kaikki. Tää näyttää jotain arkistoa, kun täällä on niin saatana sinne kirjoja. Ai ton sai tosta noitten lautojen läpi vedettyä, just joo. Tää peli on kyllä ihan täysin täydellinen ammattilaistekijä. Miten noitte, mä ymmärrän, jos ne laudat olisi hajonnut, mutta kun ne ei edes hajonnut. Ei vaan kisko siitä läpi. Ei siinä, siis se auttaa mua ja tekee mun pelin helpommaksi, mutta eihän tässä nyt ole mitään tolkkua. Yrittääks tää tonne asti? No ei yletä, voi helvetti. Mites toi tapeta? Aha, täyvä. Tohon ei kyllä pääse enää. Noi siviirit on vähän hömelöitä. Vittu toikin on siviiri.
Tässä ei kyllä mitään. Okei, okay. Reach the area. Minä poika reachaan koko ajan. Jack the reachaaja. Mutta... Haukot. Hop. Hop. Noin. No siviili. Toi itse arkisto on nyt lahdattu ihan täysin jo. Mikä vitu reach the area? Mikä? Mitä? Mitä? What? Mikä vitu reach the area? Yep. Mennään siviili. Tonne ei pääse. Ja ihan tämmösiä reach the area juttuja, kun... Oikein tiedä, mikä se on se area. Piikki osui myyyn. Okei. Voisiko nyt antaa joku semmoset, että no niin, nyt oot in the area. Tää on ilotuitusraketteja. Niitä ei voi poimia. Tuolla oli joku blueprint. No käydään hakee sen nyt ajankuluksi. Tää on pihu. Eikö toi vitu siviili? Hei, mitä vittua, toi on punainen, apua. Ei oo enää. Noin. Mites sinne muuten mennään sinne? Blueprintille. Se on tuolla takana. Aa, täällä. Kö? Ei tolle. Okei, okay, ei noin. Näin. Täällä on joku kuollut ajat sitten. Mitä hittoa? Reach the area, vittu reachaa kätees koko peli, voi helvetti. Akachi Archive. Mitä toi tarkoittaa toi vittu reach the area? We have found the location, yes yes. Reach the area, vittu reach, yeah. Mä nyt oon täällä arealla jo. Olettaisin. No. Mennään nyt taas tutkimaan. Oho, meni enkkuja. Mä oon kyllä mennyt muuten ihan hyvin tää jakso. Nyt muutaman kerran tuu tommonen spottaus. Tuo on portaali.
Okei. Niin mihin vitu arjaan tässä nyt pitää reachaa? Mä olin tuolla arkistossa ihan selvästi. Kai se nyt on toi paikka, missä on noi kaiken maailman kirjat ja kääröt. Tosta ei pääse ylös. Nice, hienoo. Hienoo parkour-meininkiä. Ja mitäs sitten? Sen jälkeen. Oltu. Mitä on tää mestä? Justhan me täällä oltiin. Vittu mä en tajua. Miksi pitää olla tommosia questeja niinku to reach the area? Miksi ei voi semmoista vaan suoraan, että get an item? Mitä? Oho, täällä on joku. Ah, niin se on toi siviili. Silleen niinku, kun tää ei taas näytä sitä keltaista myrpyrää silleen, että tietäis, että onks mä nyt oikealla suunnalla. Tosiaan tohon ei voi mennä. Missä se on se ihme silta, mitä kautta mä tulin tänne? Mitä tuolla? Ah, tää on tää. Okei. Tää on tosiaan niitä siviilejä ainakin ihan sikana. Täällä päin. Täällä on myös toi ihme Ukkosen jumalan patsas. Wow! Nättiä. Se olisi moneyta. Ehkä se palkki on tota vaikka. No niin, nyt me ollaan täällä. Tossa on vihu. Mä tapan sen. Jos se on mun pääsylippu. Arian. Ei ollut. Oho. Sä oot tavallinen kaupunkilainen, sun ei kuulu olla tolleen leikkiä tai vitu poliisia. Ei mikään vigilantteelokuva. Tossa on toi portti, mistä ei päässyt sisään, koska siinä on noin kaksi siviiliä. Tai siitä on todella vaikea mennä sisään. Mitäs muuta täällä sitten on? Aurinko paistaa tuota ikkunasta nyt siihen tavalla, että vasta ei näe yhtään mitään. Tää on ainakin siviilejä ihan, jotka muille jakaa. Tossa on jopa vihu, tai siis tommonen sotilas. Wow! Sehän näki. On täällä nyt sotilaita nämä vielä kenen, se voi mennä huutelemaan. No niin, lopeta. Onks
Kyllä enää ketään kerätä meitä huutajan, tossa on yksi. Onko se enää? On. Paska. Mitäs nyt? Vieläkö sotilaita alueella? Onko siviilit vaan itkemässä? Tuolla on tommonen fireball-tyyppi. Näin siviilejä. Tuolla on fireball. Okei. Hei, täällähän on vähän enemmän. Onks tää nyt se area, mihin pitää reachaa? Tai ees lähellä sitä. Hei, tuolla! No niin, eavesdrop on conversation. Voi helvetti. Jos me jotain vihaa, niin eavesdroppaille. Tässä pitikin eavesdroppa aikaa. Pystyykö tuon tappaa vaan siihen? Ei! Oh! That a body. Missä sä näet bodyn? Missä? Onko se tippunut alas tuolla? Ei. Mees nyt siihen, niin mä eavesdrop. Oi vittu. Mä en halua tässä vaiheessa kuustaa tätä. Hei. Minkä bodyn sä muka näit nyt? Aina mä eavesdroppaa. Tuu takasi. Mihin mä sen ruumiin muuten kiskas? Taisi kadota näkymättä. I should go back, kyllä. Koska meillä on questi täällä, mikä odottaa sun. Mitäks sä nyt eka tulla tänne väkisin, niinku tiedätkö? Eavesdroppa ja sit varmaan mennä sinne, missä mä oon lahdannut kaikki. Mä niin näen, että tää menee sille. En mä nyt vannoo mee, mutta... Noni, keskustellaan. Ja taas reach the area. Olisikohan se nyt se, missä mä oon ollut jo? Jumala vita tätä peliä. Eikö tää on tommonen pakollinen juttu toi, että mennään tonne? Tässä on semmonen Hitman tyylinen, että on monta tyyliä mennä läpi. Hei, mitä helvettiä? Miksi ei tehnyt sitä tuplahyppyä? Mutta hän onkin hyvä kuolee tehdä tolleen. Mun oli tarkoitus tehdä siitä niinku se tuplahyppy. Ja sit siitä vaan launchaa silleen. Sitten siihen retkelle, mutta ei tehnyt tuplahyppyä. No onneksi täältä on tapettu kaikki jo, niin... Oho, tossa on joku. No, ei se haittaa. Vähän tyylipisteet laskee, mutta mä nyt haluan katsoa, että onks tää... ...mesta se toinen Reach the Area -tyylinen juttu. Oho, ihme kun ei kuollut tommostakaan vesimääräistä. Reisiin asti saa näin mä yrittää vesi. Noni.
Find Akachi's historical documents. Tikapuita ei osaa kiipeä, mutta oikein satana kun on vittu Shadow Launch johonkin retkeen onnistuu. Hankala on Aragamin elämä. Eli mä menin vähän niinku väärään suuntaan aluksi. Ei se mitään, tästä nyt puolet jaksosta menty jo etukäteen. Find Akachi's historical documents. No ne oli helposti saatavilla. Tässä on heti sisään käynyt. Alright. Niin sitten mennään. Tonne. Niin se oli... Se toinen portaali olisi kyllä lähempänä, mutta no. Noin. Meni se läpi sen. Ykkösellä. Hei! Ääs. 29 minuuttia. Kauheita tehtäviä. Puoli tuntia yhteen. Täysin sick. Talk to leader Katashi. Käydäs kattoo, mikä se uusi miekka nyt on. Toi. Power potion. Ei kiinnosta kun mä stealth. Oni chest piece. Toi on ihan helvetin ruma. Ronin vest. Joo, otetaan toi. Niitä ei sitä mitään rintalihaksi. Noin. Tässä pöksyt. Kitsune. Mä tykkään näistä oni raitapöksyistä. Vagrant blade. Oni Blade. Bacon. Otetaan nyt toi uusi. Craftasiks mä sen? Eh. No. Kiitos. Ihan itse tuhotua mustetta. Tai self-destruction, tai syttyykö ne palaa vai mikä tää juttu on? Danjuro. Danjuro. Ai senkö takia toi Katashikin puhuu täällä todella ytimekkäästi nää briefaukset ja storit, että kun ei vaan oo aikaa. Ei vaan oo aikaa. Hyvä tolle. Äijä ei heinä saa aikamassa kertomassa. Se perustuu siihen turpaan kiinni. Nyt mennään eteenpäin. Katashi on äkäisenä tänään. Kukka eka vai The Steel of the Sacred Flame? No, katsotaan kumpi siinä osuu kohdille. Se meni nätisti. Mennään tohon. The Steel of the Sacred Flame. The Steel of the Sacred Flame is a magic utensil of great value.
Steal it so Danjuro can restore the archive's documents. Tämä piti olla nyt highly guarded place. Mä en näe mitään, kun tää on niin pimeä. Olisiko tää highly guarded place nyt se, missä mennään? Ilman, että kukaan huomaa. Höm. Hienosti näkyy toi hattu tosta läpi. Tuo on tosiaan niin kun nyt vähän liikaa tuota heijastusta näytössä taas, niin menee vähän hankalaksi. Noin. Nätti aloitus ainakin. Tässä on onneksi vaan toi yksi objektive. Pöytsä se nyt toi yks kama ja tuu takaas. Tuo on Guardian. Oi saatana. Mihin toi Guardian kattoo? Pystyykö tässä kiskasee täällä? Ei, mut ei oo vielä stealth mennyt vielä. Tää on vasta ihmettelyä. Body is found. En laske, että stealth meni pieleen. Okei, stealth meni vähän niinku pieleen, kun toikin huomasi. Mutta tavallaan ei oo mennyt. Tää on ihan smooth. Tää on ihan suunnitelman mukaan. Vähän nyt pitää vihuja antaa mahiksia. Tässä on muuten ihan saatana sinne. Voi helvetti. Tässä ei pääse kovin helposti noihin tasanteihin. Ups! Noi mun moka. Niin, se meni hyvin. Aaaa! Älä käänny! Oi Jeesus, että no mä tappelen suosta. Noin. Sitten jatketaan stealth-linjalle. Tiettikö, tän saisi tapettua ehkä täyliä.
toi pönöttäjä tosta. Tuleekohan toi tähän kävelyä? Kyllä näyttää. Jääpä tulee. Hyvä. Ei! Okei. Tuolla on kaksi siviiliä. Tuolla on sotilas. Kävelee tolleen. Kiskasta tästä alas sit kun noi kääntyy. Voi helvetti, heitä sen aidan yli. Tuossa on tosiaan siviilä ja tuon Guardian. Nää tänne. En tiedä, onko tää nyt fiksuin mahdollinen sisäänkäynti, mutta... En näe sieltä kaukaa mitään. Toi kiskastaan tosta alas, sitten nopee vaan ton perään, että portaissa tappaa. Hän voisi tehdä näin. Tää oli nättiä. Okei. Okay. Tää on kyllä oikeesti vihuja aika helvetistä. Minä sisään suorit. Minä saa jotenkin helpompi mennä yhäältä alas tulla silleen niin katota. Mä ajattelin, jos mä täällä lokoilen täällä alakerroksissa vähän. Oh fuck, tuolta tulee muuten joku. Ei tullutkaan. Toi kyllä näkee, jos toi kuolee. Kääntykää! Vittu ku... osu suoraan jalkoihin. Apua, mitä tapahtuu? Niin, se... Satana kuuta paska koikkopussi, niin... Näytti, että se ei ottanut sitä eka. Sitten se taisi ottaa se, mutta se näytti, että se jäi siihen vielä. Niinku niitä olisi kaksi, mutta ei niitä olekaan kaksi. Sitten menee renkulaan siihen sitä satana Y-nappia ja katsotaan, että saanko mä sen kuutasäkin. Enhän minä saanut. Tai sain, mutta siis ituiksi meni ja paljastuin ja nyt nää on alert, kun ne löysi sen bodynkin ja kaikki on päin helvettiä. Oho. Voisiko nyt tehdä jotain, saatana apina? Hyvä. Hyvin tehty. Tää on kaikki, saatana, ihan alert-moodissa. Boop.
Someone fell to the ground. Onks noin siviikat on tyhmiä? Ei nähny! Idiot. Onks tää mitään mitä ottaa? Eipä näytä. Hup! Golden statue. Toi vois tulla nyt tosta tänne portaisiin. Toi noin päin, okei. Se aiheuttaa vähän ongelmia. Siitä taas muutama hengiltä. Mitähän tässäkin pitäisi tehdä, vittu? Apua! Mä olikin huono tunne tästä nyt. Todella huono tunne. No ei enää, hyvä. Sitten vaan escape. Beba. Onkohan mulla ollut yhtään never detected? Ei välttämättä. Sitten otetaan ne kukkaset. As flowers, a secret ingredient that Jura needs to restore the archive's documents. Get it. Yep. Sonic grenade blueprint. Ei kyllä kiinnosta mitkään granaat. Paitsi Sonic kiinnostaa. Toivottavasti se on joku sairaan nopea sininen granaatti. Get the ash flower. Minäpä poika gettaa. Kuole. Hyvä. Onks vaan alhaa ketä? Tuolla. Vähän kyllä hämmentää edelleen, että se siinä yhdessä vaiheessa ei antanut tehdä sitä tuplahyppyä ja kuolin siinä ilmalennossa. Olisiko tää se never detected juttu? Pitää piilotella kyllä nyt ruumiita, jos haluaa oikeesti olla never detected. Niin se meni se yksi. Ah, tonne. Eipä inhottavaa kohtaa seiso.
tähän pitäisi tulla tyhjä tän aloituspaikan. Sitten mennään sillan yli. Tuo on toi Guardian. Apua, joku näkee mut, joku näkee mut. Apua, apua! Vittu, se näki ihan kunnolla. Vitun napit. Ärsyttävää. Ei hyppynapilla pääse pois. Okei, tuolla on tommonen. Kiskoja. Kyllä ei saa tosta napattua mukaan, mutta jos mä menen täältä silleen smoothisti. Melkein onnistu. Ihan en päässyt siihen silleen. Ui, saatan, siinä on toinen. Ihan en päässyt niinku piti, mutta... Okei. Okay. Ei tullut Never Detected tästäkään. Oikeesti näistä voisi tulla monesta, jos yrittäisi ihan täpöä ja menisi rauhallisesti, mutta kun tykittely on hauskaa. Mulla on semmonen luontainen tapa, että mä tykkään vähän speedrunaamisesta. Ensin se ihan täydellisestä speedrun-hommasta, mutta tälleen niinku vähän siihen suuntaan, että onhan se tyykästä tässäkin, kun tekee semmoset nopeet suunnitelmat ja viiltää kolme ukkoa hengiltä jossain sekunnissa, niin kyllä mä nautin siitä, kyllä mä nautin. Onks täällä muita kuin toi yksi? Ei. The Ash Flower. Missähän se ees on? Mites täältä pääsis? Mihinkään?
Liian monta tasoa. Se on vihuja. Ota se! Kiitos. Keksittiin vähän tukella, mutta hyvin homma toimi. Mä nyt vaan lahtaa näitä tyyppejä, mutta mitään hajoa, missä toi Ash Flower niin sanotusti on missä rakennuksessa tai mitään, kun ei anna vielä mitään vinkkiä, kun ne tarpeeksi lähellä tuolla. Mä nyt vaan lahtaa aika jengiä ja vähän tee helpommaksi itselleni tätä pakenemista. Mikset sä voi yrittää? Hyvä sekä kävi, koska se Ash Flowerhan on tossa. Otetaan säkkiä. Okei, edetään kohti Ash Floweria. Mites ton nyt tosta saa nätisti? Mä kannattaa lähestyä täältä sivumalta. No ei se olekaan paha. Ota siitä! Noi! Olipa taas niin saatanan vaikea. Mitäs mä tästä ajattelin nyt noin kolme Guardianin tappaa? Helvetin hyvä kysymys. Toi varmaan pitäis ehkä tappaa eka. En kyllä oikeesti tiedä. Ne on kaikki vähän niinku silleen kolmiossa, että ne näkee toisensa. Mä teen näin. Ei huomannut. Okei. Tota nyt ei voi kiskasta tänne ainakaan tästä mitenkään päin. Ja mä vähän epäilen, että jos mä kiskasin tän hattupään tästä, niin toi hattupää kyllä näkee se. Mut pystyisikö mä nyt menee tuot sivumaalta?
tosta niinku tohon Ash Flowerille. Niin, sit mennään tähän. Pitääks toi laatikko hajottaa? No helvetti, onko se siellä takana? Ei kyllä, sitä ei tarvitse toi laatikko sisään. Tää oli vähän kusisempi homma. Pitäisikö mun koittaa tappaa tää hattupää ekana? Hyi saatana. Jätkä lähti seisomaan taas. Äijä keuvii. Hei, tota ei voi telottaa tosta. Mitä pakkii? Joo, ei se onnistunut. Ei yllätä yhtään, että se ei onnistunut, mutta tulipahan kokeutua. Voi vittu, tää on jotain vihollisia. Se mä ees oo. Okei, no se on tommonen hyypiä. Tapetaan se nyt pois alta. Siitä, oliko se nyt täällä se? Ei kun, mistäs mä nyt paniikki pakeni? Täältä. No nyt tää on vähän helpompi, kun tässä ei oo enää toi yksi tyyppi. Niin ei ole äpikiteillä, hän tuon olisi päässyt nätissä, voisi mun vähän hämäillä, mutta päästä jotain ääniä sun muuta. Uskataanko tästä nyt mennä tälle? Vähän niinku lokoille. Talk to Danjuro. Ai Danjuro? Niin kuin niin, sehän ne paskat craftaa. Aiva. Aiva. Deshi deshi. Mites equipmenttii sulla on? Oho, kissanaami. Naami. Kissanaami. Kissanaami joo. Oho, kissanaami. Mulle painot runee. Runeet on jätkä. Minä olen kissa, miäy. Niin se Danjuro base on tässä. Hieno, dramaattinen tämmönen. Tuijotellaan sivua toisiin. I have written a haiku for the occasion. No niin, nyt lähtee. Magic alchemy. The long lost history will be unveiled at last. Tajua itekin on hiljaa, että nyt oli paskaa. Nyt oli muuten paskaa. Joo, vähän ehkä voi treenata. Come back soon. Help the militia. Taas tehdään tämmönen vähän side quest-tyylinen kakkatehtävä. En haluu.
What up? Help the militia 3. A member of the Valley Militia has been attacked. Help him recover the vital information he was carrying. Carrying. Carrie Bradshaw carrying. Loppu tuopista vesi. Mistä vitun tuopusta? Tuopusta, suopusta. Housussani on kohta kusta. Talk to the militia member. Okei, okay. Missä? Milloin? Miksi? Kuka? Mitä? Ketä? Ähä. Hiipivä kissa piilotettu katana. Joka viiltää teidän kaikkien kaulat auki. Minä olen vittu kissa mjäyy. Minä olen se varjo, joka tulee viemään teidät sielunne helvettiin. Tulen sinne mukaan ne, kunhan vain saan nämä questit hoidettua ensin alta pois. Kissamaisella notkeudella voltilla sisään. Kaikki kuoliaksi katana suoraan. Sanonko min? Äpä nyt hyypiä sieltä yhtä. Hop. Ai. Sitten. Goldit. Otetaan tää jääpä tästä. Kukaan ei tiedä, mikä heihin osuu. Onko se? He... Toi... Mä en vittu jaksa. Hei, kerkos siemi. Nom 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 nom. Hui, saatana! Jäyy, kissa tulee ja tappaa. Älä kävele siltaa tänne päin, se on ihan laitonta. Ei pääse oikein muuta reittiä poiska. No niin, hyvä. Missä on vihuja? Missä on vihuja? Tuo on Guardian. Okei, tota ei voi tappaa tohon. Mites sinä? Tuuks sä tänne? Sille, et sut voi tappaa. Ei, juma toi kääntyi nopeesti ton Guardianin luota. Okidoki, okadoko. Musta tuntuu, että se Guardian pitää käydä eka tappaa. Se on homma. Niin toi menee tohon siilalle. Okei, se pitääkin tappaa aikana. Tai sen voi tappaa aikana. Käänny nyt helvetti, kauanko sä postaat siinä? Mene helvettiin. Et sä voi samaan aikaan kääntyä kuin toi toinen. Voi... Voi. Pimperopojat kyllä nyt. Noin. Jos mä tapan sut sitten, kun sä et osaa tehdä tätä leikkiä, tätä peliä niinku kissa mjäyy haluaa. Miten voi kissalla olla herpes? Mjäyy, voi helvetti tätä elää. No, tehdään tää nyt sit tälleen. Toi kääntyy tosta nopee. Mut me ehditään siihen. Okei, toihan on helppo tappaa. Otetaan monet. Okei, noin molemmat kiertää tätä ympyrää tolleen samalla tavalla. Aina voin katsoa tuonne ylöspäin, että olisiko siellä taas niitä Shadow Fireball, mitä pyyreikiä onka. Mutta tommosia tyyppejä, koska jotenkin niitä torneja aina silleen hahmota, kun keskittyy tähän maassa olevaan jengiin, niin sitten aina yllättää, että jossain ylhäällä onkin joku. Okei, tässä on Guardian ja kaksi jätkää patrollaa. Ei pitäisi olla paha homma. Tää oli se ärsyttävä eavesdrop-jakso ja tää mennään vähän niinku peilikuvana tai silleen toisesta suunnasta. Kun aikaisemmin tultiin vähän niinku tuolta ja mentiin tonne eavesdroppaan, niin tultiin tuolta. Onks toi kasvot tänne päin? Oo. No totta kai se on, kun tässä on kasvot tonne päin. Miks ne olis siellä
selkä toisiaan vasti, kysyy vähän vaan. Noin. Mites me tää mennä? Näkeekö toi, jos mä tapan tähän? Ei, okei. Okay. Näkee. Miksi ei mennyt täyteen siitä se? Some enemy units have the ability to perform unstoppable attacks, which do critical damage. These attacks cannot be blocked or parked, so avoid them, you will need to dash or jump at exactly the right moment. The enemy is highlighted in red when charging an unstoppable attack. Okei. Okay. Cool. Voisiko toi mennä ohi toi vitun ohjelaatikolla? No, kiitos. Onks toi nyt selkä tänne päin? Oh. Hyvä. Fanatic Soldier. Aggressive close combat unit with enhanced hearing perception. It performs unstoppable attacks. No niinpä tietysti. No totta kai se on just tässä. Tuommoista vihua tähän kaivattiinkin vielä. Meikän pelit yhdessä sopii. Jään kiinni. Mitäpä jos mä menen tonne, kuulkaa nyt ihan kiltisti. Eka vähän kattelee. Koska tuolla oli ylhäällä tommonen fireball-tyyppi. Nyt kun vihdoinkin taisin katsoa vaikka niitäkin, niin vois tappaa sen eka ja sitten niin sanotusti katsoa, että mitäs sit tuolla alempana. Se on toi tommonen uusi Fanatic-tyyppi. Mitäs toi patrollaa, miten? Okei, okay, tolle. Tässä sai nyt olla tarkkana, että toi ei kuule. Toivottavasti toi Fireball-tyyppi ei käänny missään vaiheessa. Ei näytä siltä. Tää on vähän moneytä. 81, juma. Noin. Tuo on yksi. Tuo on yksi. Vittu se ei ottanut sen syliinsä, voi helvetin paska äijä. Se meni punaiselle, se saki Y-pallo, mutta se ei ottanut sitä kyytiin. Ei vitu tää umpikuja. Voi perse, että tuolta tulee toi hullu. Hop! Niin se oli nätti pakeneminen. Kissamaista notkeutta mjäyy. Yks kerrallaan jos saa tapettua nää nyt, niin se kyllä kelpaa mulle. Hei tuolla toi Fanatic, nyt mennään tappaan se. Find the strategic information. Talk to the militia member. Missä se on? Mitäs noin vetelee tossa? Okei. Wow! Tää oikein enemmän. Mä luulin, että tää on vaan toi yksi tyyppi. Vihevon pitteri. I should go back. Tuleeko se nyt tänne? Tää ei varmasti. Ei tää mene se. Mene siihen. Mene siihen kulmaan. Ei vittu, se ei mene siihen. Voi paska. No, onneksi se kääntyi tohon. Sitten nää kaksi sankaria täältä jotenkin. Tässä varmaan tappaa toi hattupääka. Miten musta tuntuu? Tai no katsotaan, jos mä teen tähän nopee kuperkeikka teotus. Noin. Noin. Okei, tänne ei pääse.
Täällä on portaali. Ja missäs toi Militia Member nyt sitten? Tuolta alhaalta ei ainakaan siinä aikaisemmassa inkarnaatiossa päässyt mihinkään, niin tuskin nytkään pääsee. Täältä piti vaan hakea toi kakkosquesti niin sanotusti. Eli se itse pääquesti on jossain täällä. Taaempana. Täältä ei pääse mihinkään mun mielestä. Ainakaan siinä edellisessä inkarnaatiossa ei pääse. Joten meidän pitää mennä tänne. Toivottavasti. Ei pääse tässä. Miksi tuonne päässyt sinne viimeksi? What the fuck? Wow. Hei! Mitä helvettiä? Mitäs siinä tommonen oli? Joko vei jotain lokoa? Okei, ei onnistunut oikein yhtään, mutta no. Aha, ei sit teottanut sitä. Ota nyt se vitun taistelustäänsä, jos säkätä haluat siihen kameraan lokata. Mitä helvettiä? Äijä! Stamina loppuu! No. Mistä toi nyt tuli mun mukaan? Täältäkö? Eiks tää jakso alkanut vähän niinku tästä? Okei. Miks tonne ei pääs? Miks toi luki tästä ulos tästä sidequest-hommasta? No, ei sinne vaan pääse. Okei, selvä. Tossa ei pääse mihinkään. Pakko mennä tästä. Mennään nyt klassinen pelkästään oikeita reunaa pitkin, niin kyllä jossain vaiheessa päästään perille asti. Tästä ei pääse enää enempää oikeille. Jatkamme tänne. Täällä on soutuvene. Pitäks me tänne mennä? Okei. Okay. Helvetti. No! Tässä on vähän hankaa tehdä semmonen. Ei tää pukas, voi vittujen kevät. Hui, se tuli takaisin. Hui. Pitäis saada tässä tehtyä tämä. Hei, se onnistu. Sä käy. Niin. Tänne on varmaan joku helpompi reitti, kun tulee noiden veneiden kautta, mutta I like to do with the boats. Täällä se on. Lucky me, you showed up. Stay close to the conversation. No niin, no. Mä oon tehnyt sen jo. Ai, tää ei olisi pitänyt palata puhuun vielä sen jälkeen. Voi Jeesus Kristus sentään.
Eikö se olisi voinut kertoa ihan kaikkea niin kuin suorilta, ja sitten haetaan vaan se käärö ja mennään maaliin? Mä tapaan sut. Okei, escape. Noniin. Missä niitä vihui nyt oli? Tommonen tossa. Tuo on toi patrollaaja. Mä en jaksa mennä tuota veneiden kautta takaisin, kun sieltä ei varmaan pääse edes, kun siellä ei mitään mihin reiskauttaa tuota shadow-paskaa. Tai kai noi shadow-paskat nyt voi reiskauttaa vaikka seinään, jota tarkoitan niinku sitä, että pääsisi roikkuu johon. Älä nyt vihuja ihan saakeli. Se johtuu varmaan siitä, kun mä en ole käynyt tämän. Make sense. Taas tosta vähän goldia, kun toi on tommonen iso. No, nytkö siellä jo joku ehtii näkemään ja löytämään ruumiin? Mennäs tonne. Tuolla on joku. Niin tässä on joku silta, mitä mä en oo tajunnut vai? Siisti. Huijou. Mikäs näistä nyt on lähi? Joo, mä en vaan tajunnut tuota yhtä siltaa. Hyvä meininki. Mitä helvettiä nyt taas? Noniin. A-ränkkiä pukkaa. Talk to leader, Katashi. Onks taas siellä? Näyttää vaan siellä, missä sen kuuluki on. Tääkin on, kun täällä on loppumaton stamina täällä kylässä, niin voi loikkia täällä ja käy sen vaan. Shibaru. Danger has proven to be a true Kurachupa. Chupa chupa, halipa chupa. He restored the documents. Thanks to that, we learned about Yuki Okamaruo. He is the painter of Emperor Akai's court. He paints Akachi's war feats and historical events. The much anticipated moment is near. Abduct Maruo, huh? And we'll find out where we come from. Cool. Abduction case. Accept mission, Akachi's painter. Onks se vähän niinku meidän Chronicler? Se on vaan painter. Eli ihan täysin turha jätkä, mutta pitää nyt tehdä tähän kuitenkin. Se on mun cursor tuo. Jees.
Eavesdrop, voi vitun eavesdrop, anna edes joku signaali, missä ne vihutoja, joita pitää eavesdroppaa, voi helvetti. Mä vihaan näitä, kun sun pitää mennä koko saatanan kartta läpi, että sä löydät kaksi vihollista vierekkäin. Tuo on kyllä joku eavesdrop selvästi menossa. Mitä helvettiä tapahtui? Noni. Hyvä, se oli helppo. Ei vitu, tää on tää Mine kaivosjakso. Mä vihaan tätä. Contact Tsukiyokamaru. Okei. Okay. Noita kahta mä en pysty tappaa. Varmaan kannata tuota veiskauttaa alas. Noita kahta ei kyllä saa tolleen vierkkeen tapettua. Tuon yhden olisi ehkä saanut tuota kannettua tuohon pusikkoon. Tätä yleemme. Wow! Mä tekikin vähän erilaista liikettä kuin mä ajattelin. No, ei sitten mennä siitä. Ländääminen kestää iät ja ajat, kun vähän tekee tolle korkeammalta se. Oh god. Sitten tossa on vaan noin kaksi. No niin, hyvä. Mä menen tänne sisään. Ai tota ei sit voi tuhota. No vittu, selvä homma. Wow. Vihu. Ei ketään muita vihuja. Ei tää tapahdu mitään epäilyttävää. Elä kattele tänne. Elä kattele tänne äijä. Tästä tulee kissa mjäyy hyökkäys. Mjäy. Oho, tässä on tämmönen Guardian. Niin taas vähän ohi. Onks muita? Ei. Tehän nyt tolleen. Taas vähän noin. Kontrollit tossa kettui. Pitääkö mun mennä sinne kaivokseen sisään? Miten musta tuntuu, että mun pitää mennä kaivokseen sisään? No on semmonen tunne. Näkös bugisen näköinen teotus siinä. Täältä pääsee kaivokseen sisään. Voi vihu. Olisi hyvä ehkä tappaa näitä vihuja tästä matkalta, kun mä joudun kuitenkin juoksemaan jossain vaiheessa paniikissa pakoon, niin sitten mä juoksin ihan jokaisen saatanan vihoisin syviin. Noin. Siellä se on. Vittu. Mä en halua tapella sua vastaan. Mä oisin halunnut tainuttaa sut vaan. Voi paska, täällä on näitä vihuja nyt sit täyden. Mä sanoin, että mä juoksin paniikissa pakoon, niin suoraan joku vihu syvi. Ette tuu tänne, ette tuu! Ja nehän tulee. Pitäis päästä tonne torniin. Hop! Capture the target.
Joo. Semmonen se meidän maruapoika. Ja vähän laimea taktiikka, mutta kun tää nyt on annettu mahdollisuudeksi, niin mennään näin. Noin, sitten tässä on yksi. Noin. Sitten, jos mennä tonne. Se on ihan sama, mihin näitä kiskoa on, kaikki on. Kaikki on jo paljastunut. Hui. Noin. Sitten mennään takaisin se, ei mennäkään sen maruoloon vielä. Mä en mieti, että luulin, että täällä oli kaikki tapettu, mutta paskato. Tuosta yksi. Ota siihen se tekotus. Tekota se! Tekota! Niin sitten. No sit takaisin tänne. Voinko mä nyt napata sen silleen? Haha! Vaikka siinä oikein kun saatana Sixth Sense, niin ehdin tekee. Carry it to the portal. Miksi se on it? Miksi ei carry him? Tai carry... Siis joo, tai siis mä oletan, että on mies. Mutta, tai siis miksi ei voi carry Maruo to the portal? Miksi on aina toi it? No, ei se oo mun ongelma. Mennään eteenpäin. Mistäs täältä pääsee nätisti? Kotiin. Täältä. Joo. Se oli siinä. Sinne meni. Akachi. Aragami kakkonen. Karagami akkonen. Talk to leader Katashi. Musta tuntuu, että mä tolkkaan itteeni ulos tästä pelistä nyt. Tää sessio oli tässä. Pitää mennä taas suihkuun ja hoitaa tämmösiä velvollisuuksia, että ei ole töissä ihan hirveä ihmispaska. Tää eteni aika hyvin. Ei nyt mitään täydellisiä runeja, mutta tehtäviä tuli mentyä eteenpäin ja se on pääasia. Ei muuta kuin näkemiin.